Kiitos ja hyvää huomenta ja terveisiä tuolta valtakunnallisilta lastensuojelupäiviltä. Siellä oli juuri eilen tämä systeeminen malli esillä. Oliko joku teistä siellä paikalla eilen? Aika moni, joo. Ja sitten katsoin tuota osallistujalistaa, niin oli tosi kiva nähdä, että täällä joukossa on nyt tosi paljon sosiaalityöntekijöitä ja sosiaaliohjaajia, eli heitä, jotka sitten ihan tätä konkreettista asiakastyötä tekevät. Ja tosiaan mä oon Päivi Petrelius ja toimin THL:ssä lastensuojelun kehittämispäällikkönä, ja minä ja sitten toinen kehittämispäällikkö Pia Eriksson luotsataan nyt näitä Lapin lastensuojelukokonaisuuksia valtakunnallisella tasolla, ja itse oon tässä avohuollon puolen asioissa, eli tässä systeemisen toimintamallin äärellä ja sitten perhetyö ja perhekuntoutuksen asioissa, ja Pia Eriksson sitten kantaa vastuuta näistä sijaishuollon puolen kokonaisuuksista, mutta yhdessä tehdään. Ja tosi hauska oli näistä teidän LAPE-koordinaattoreiden ja vastuuhenkilöiden esittelystä kuulla, että täällä on jo ihan niin kuin LAPE käynnissä kovaa vauhtia, että sillä tavalla mukava tulla tänne. Tässä vielä tosiaan tuoreet terveiset tuolta eilen päättyneiltä valtakunnallisilta lastensuojelupäiviltä. Meillä oli siellä sellainen työpaja, jossa oli 250 kuulijaa siitä lastensuojelupäivien 1300, eli aika hyvän potin saimme sinne meidän työpajaan tämän systeemisen mallin äärelle. Tämä asia kiinnostaa kovasti. Tuossa kuvassa on noita Mäntsälän toimijoita, jotka oli siellä työpajassa eilen mukana, ja sitten siinä on tuossa etualalla niin Pekka Arninsalo ja Katarina Fagerström, jotka parhaillaan kouluttaa näitä tiimien kouluttajia, ja sitten siellä on siinä viime syksyn mallinnustyöryhmässä mukana olleita, eli Leena Männistä ja Pia Lahtinen ja Marketta Raivio siellä takarivissä ja vielä meidän tutkijakin. Mutta että kauhean kiva fiilis oli eilen kertoilla tästä systeemisestä mallista. Terveisiä sieltä. Ihan lyhyesti vielä ennen kuin menen tähän systeemiseen malliin, niin tässä LAPEssa yritetään niin kuin kahdenlaista muutosta lastensuojelun kehittämisen äärellä. Et yhtäältä ollaan niin kuin jotenkin yritetty hakea nyt yhdessä niitä ikään kuin fokuksia ja sisältöjä siihen valtakunnalliseen lastensuojelun kehittämiseen. Eli tavallaan tässä LAPE-prosessissa on todella niin kuin yhdessä kenttäväkeä kuulen ja kokemusasiantuntijoita myöten ensiksi määritelty sitä, että mihin tämän LAPE-kehittämisen pitäisi tässä ihan kuin kohdentua, eli nämä teemat on jotenkin yhdessä haettu. Ja sitten ollaan pyrkimässä myös kovasti sellaiseen, että saataisiin luotua sellainen kansallisesti koordinoitu lastensuojelun tutkimusperustainen kehittämisrakenne, jossa ikään kuin paikallisten toimijoiden innovaatiot ja se tieto, mitä siellä rakentuu, niin alkaisi yhdistymään sitten tällaiseen kotimaiseen ja kansainväliseen tutkimustietoon. Ja että saataisiin tavallaan tähän keskustelupiiriin mukaan myös niitä, jotka sitten vastaa resursseista, eli johtoa ja tietysti asiakkaita. Eli yritetään luoda sellaista moniääniseen tietoon perustuvaa niin kuin koordinoitua kehittämisrakennetta niin, että tästä lastensuojelun osaamisesta tulisi meille yhteisempää. Ja nämä yhteiskehittämispäivät on sellainen nyt tosi tärkeä ikään kuin LAPEn aikana kokeiltava tämmöinen toimintamuoto siihen, että tavallaan näitä kansallisesti rakennettuja toimintamalleja kuljetetaan näiden yhteiskehittämispäivien aikana eri puolille maata arvioitavaksi ja tavallaan katselmoitavaksi. Et nyt tämänkin päivän rakenne on sellainen, että on ikään kuin tilaisuus oikeasti niin kuin pysähtyä näiden mallinnusten äärelle ja miettiä, että miltä nämä sieltä oman työn ja alueellisen kontekstin tarpeiden näkökulmasta näyttää. Ja sillä tavalla myös nämä mallinnukset niin kuin on tarkoitus olla sellaisia niin kuin jatkuvan kehittämisen ikään kuin lähtökohtia. Et ne ei ole mitään valmiita viisauksia, vaan jotenkin semmoinen niin kuin suuntaan antava konsensus siitä, että mihin päin olisi hyvä mennä lastensuojelussa, ja sitten sitä ikään kuin tarkennetaan ja kehitetään eteenpäin yhdessä. Ja näiden yhteiskehittämispäivien teema on samantapainen, niin kuin Marjukka taisi tuossa jo alussa sanoa, tai joku teistä, ja teemat sitten vaihtelee, että näitä lastensuojelun LAPE-teemoja on näissä päivissä esillä. Ja me kootaan nämä matskut näistä kaikista päivistä tämmöiseksi materiaalipankiksi, eli tavallaan niin kuin toivottaisiin, että perehtyisitte myös
näinä muiden alueellisten päivien tuottamiin materiaaleihin. Ne kootaan tuonne THL:n yhteiskehittämispäivien sivuille ja voitte sieltä käydä katsomassa, että mitä Varsinais-Suomessa on vaikkapa tämän systeemisen mallin äärellä keskusteltu ja minkälaisia ajatuksia se on siellä herättänyt. No sitten tähän systeemiseen malliin, niin tosiaan tämä niin sanottu Hackneyn malli, sehän rantautui tänne Suomeen muutamia vuosia sitten, olisiko 3 vuotta sitten Pesäpuu kävi tutustumassa siihen ja ruotsinkielinen osaamiskeskus järjesti sellaisen seminaarin ja tavallaan tämä malli alkoi herättää kentällä paljon kiinnostusta ja siinä mielessä oli tosi hienoa, että LAPE-hanke ikään kuin ajoittu oikein, että meillä oli just ikään kuin rantautumassa tänne meille sellainen tieto sellaisesta mallista, joka herätti kentällä paljon kiinnostusta ja sitten tavallaan LAPE-hanke alkoi juuri sopivasti, niin että me voitiin ikään kuin ottaa sitten tämä Hackneyn malli yhdeksi kehittämiskohteeksi tässä LAPE-työssä. Ja tämä LAPE on nyt mahdollistanut tavallaan sen, että tämä systeeminen malli pääsee tosi laajasti pilotointiin. Tämä on ehkä näistä lastensuojelun LAPE-kehittämiskokonaisuuksista sellainen, jota kaikista laaja-alaisimmin ja systemaattisimmin kokeillaan. Niin meillä on tosiaan pilotoivia maakuntia 14 ja kuntia tai kuntayhtymiä 31 ja sitten tiedossa on 34 pilotoivaa tiimiä, mutta meillä ei ole kaikkia vielä ihan tiedossa, niin todennäköisesti näitä pilotoivia tiimiä on 450 ja työntekijöitäkin on noin paljon, melkein 90. Eli meillä on tosi laajat pilotit käynnistymässä tästä. Tuossa on vielä kartalla noita, mä en tiedä, toivottavasti tämä on nyt ihan ajan tasalla, mutta täällä Kymenlaaksossa on Kotka-Haminan suunnalle, Eksotessakin sitten on näitä pilotteja tulossa. No sitten vähän siitä, että miten tämä prosessi on nyt edennyt tavallaan valtakunnan tasolla, niin vuosi sitten oikeastaan julkaistiin tämä Katariina Fagerströmin kokoama tämmöinen ikään kuin taustoittava materiaali, ihmissuhteita rakentava ja ylläpitävä lastensuojelu. Ja tämä on ollut nyt jo vuoden verran maksuttomasti tuolta julkaripalvelusta saatavana. Onko teistä kuinka moni ehtinyt tutustua tähän Katariinan raporttiin? Aika moni on katsellut sitä, joo. Ja sitten nyt viime keväänä sitten julkaistiin tavallaan tämä kohti suomalaista systeemistä lastensuojelun toimintamallia. Ja se oli taas sellainen laajan monitoimijaisen ryhmän tuottama ikään kuin yritys miettiä sitä, että miten tämä alun perin Englannissa kehitetty malli voisi soveltua suomalaiseen kontekstiin. Ja siinä oli mukana työntekijöitä eri alueilta, sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisia, siellä oli kokemusasiantuntijoita ja tutkijoita. Että se niin kuin tällaisella moniäänisen yhteiskehittelyn periaatteella se mallinnus sitten rakennettiin viime syksynä. Ja se on myös sieltä julkarista saatavissa. Onko kuinka moni teistä ehtinyt tähän perehtyä? Tosi moni. Kiva, että olette löytäneet nämä. No sitten, kun täällä on jo malliin perehtyneitä, niin tiedättekin varmaan jo näitä systeemisen mallin periaatteitakin ihan hyvin jo, mutta tässä nyt pieni kertaus sitten. Eli tavallaan sitä, että mikä on uutta tässä systeemisessä mallissa. Niin uutta on se, että tosiaan tämän systeemisen ajattelun periaatteiden ja sellaista ajattelua tukevien tällaisten menetelmien tai työorientaatioiden, että näitä tuodaan konkreettisesti aika systemaattisesti sellaisiksi ohjaaviksi ikään kuin ajattelun kehyksiksi ja työvälineeksi sinne lastensuojelutyöhön. Että tämä on uutta. Ja tietysti monet kokeneet sosiaalityöntekijät sanoo, että onhan meillä näitä välineitä käytössä jo nyt ja onkin, mutta siinä on varmasti sitten tavallaan aika paljon sellaista työntekijäkohtaista ja myös työyksikkökohtaista vaihtelua siinä ikään kuin työorientaatiossa. Ja tässä ehkä haetaan nyt sellaista, että siitä osaamisesta ja semmoisesta ajattelusta tulisi niin kuin työyhteisötasolla vielä paljon jaetumpaa ja tuetumpaa. Että se olisi sillä ihan tiimin sisällä tosi semmoista yhteistä se, myös se ikään kuin teoreettinen orientaatio, jonka varassa sitten sitä työtä tehdään. No, hyvin tärkeää on sitten tämän ikään kuin uudenlaisen osaamisen lisäksi tai sen jaetun osaamisen vahvistamisen lisäksi niin luoda sellainen rakenne, joka mahdollistaa sen systeemisen työskentelyotteen. Ja se rakenne tarkoittaa tavallaan kahden tasoisia asioita. Et se tarkoittaa sitä, että se lastensuojelutiimin ikään kuin saama tuki organisoidaan siten, että se ihan oikeasti mahdollistaa sellaisen reflektiivisen yhteisen
keskustelun asiakkaista ja myös sen, että siellä tiimissä on semmoista jaettua asiakastuntemusta. Eli tavallaan, että ei olisi enää niin, että yksi työntekijä vaan tuntee sen asiakkaan asiat, vaan että se koko tiimi tietäisi niistä perheistä riittävän paljon, niin että voi tavallaan tarvittaessa hypätä sitten vaikkapa toisen työntekijän tilalle, jos tulee poissaoloja tai vaihtuvuutta. Erittäin tärkeä periaate, joka on myös siellä brittien tekemässä tutkimuksessa nostettu yhden tämän mallin sellaiseksi menestystekijäksi, on tosiaan se, että sillä rakenteella ja myös sellaisella systemaattisella reflektiivisen keskustelun mahdollistamisella, niin, tai että mahdollistetaan se semmoinen tietoinen, systemaattinen, niin kuin jatkuva reflektiivinen keskustelu. Että tavallaan ne lastensuojelun tilanteet on niin monimutkaisia, että siellä ei millään niin kuin yksittäisillä menetelmillä tai manualisoiduilla toimintatavoilla pärjätä, että jotenkin sen tiedon täytyy olla sellaista asiakkaiden tilanteita seurailevaa ja tavallaan sellaista niin kuin siinä tilanteessa syntyvääkin, ja siihen tarvitaan sitä reflektiota. Sitten tosi tärkeä piirre tässä systeemisessä mallissa on nämä selkeät tiimiroolit, eli rakennetaan uudenlaisia lastensuojelun tiimejä. Nykyisistä sellaisista aika isoista tiimeistä pyritään pääsemään paljon pienempiin tiimeihin, ja sitten sinne tavallaan tiimeihin tuodaan sosiaalityöntekijöiden lisäksi uusia rooleja, eli sinne tuodaan sitten tämmöinen kliinikko-perheterapeuttirooli, sitten tällainen yksikkökoordinaattorirooli, konsultoiva sosiaalityöntekijä, ja sitten siellä on vielä ajatuksena se, että niin kuin tapauskohtaisesti se pieni systeeminen tiimi aina määrittelee sen, että kuka tätä asiakaskeissiä katsoo lapsen ja kuka vanhemman näkökulmasta. Että tavallaan niin kuin tuodaan siihenkin vielä semmoista niin kuin uutta selkeyttä. Mutta sitten tietysti aivan hirveän ratkaisevaa on se, että minkälaisilla asiakasmäärillä lastensuojelussa joudutaan toimimaan. Ja meillä on tietysti kuntia, joissa on, ne on varmaan ääripäitä, mutta onhan meillä kuntia, joissa on jopa 80 asiakasta per sosiaalityöntekijä, ja sitten aika tavallisia lukuja on varmaan nämä 4 ja 50 välillä. Ja tavallaan se on sellainen iso kysymys, että miten ratkotaan sitä, että se lastensuojelun asiakasmäärä voisi alkaa liikkumaan pienempään päin niin, että sitten se systeeminen työote ihan oikeasti olisi mahdollista. Että voi olla vaikeaa tehdä semmoista niin kuin hidasta, tutkivaa, rinnalla kulkevaa, kohtaavaa sosiaalityötä, jos virkavastuulla on lisäksi hirveän iso määrä muita lapsia ja perheitä. No tuosta yhteisestä vastuunotosta asiakkaista tiimeissä, niin siitä on paljon, se on herättänyt keskusteluakin. Ja tietysti juridinen virkavastuu ja lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän rooli ei tässä mallissa poistu mihinkään. Se on edelleen ihan se sama vastuu, mikä edelleen aikaisemminkin on ollut, mutta sellainen tavallaan niin kuin sellainen mentaalinen haltuunotto niistä asiakkaista tulee paljon yhteisemmäksi. Eli tavallaan niiden asiakkaiden ihan konkreettista auttamistyötä niin kuin mietitään yhdessä, ja ratkaisuja ja etenemisaskeleita mietitään yhdessä, mutta toki sitten se niin kuin viimekätinen ratkaisuvalta jää kuitenkin sit sille lapsen asioista vastaavalle sosiaalityöntekijälle. No sitten tämän systeemisen mallin, kun me ollaan alettu tätä kansallista koulutusta organisoimaan, niin hyvin paljon on herättänyt kysymyksiä se, että no mikä se on se systeemisyys, mitä se tarkoittaa. Ja tietysti systeeminen ajattelu on niin kuin vanha perinne, se on alkanut kehkeytymään jo monta vuosikymmentä sitten, ja siinä on niin kuin monenlaista tutkimusta, monenlaisia kehitysvaiheita ja suuntauksia, ja sen takia on vaikeaa ihan yksiselitteisesti ja nopeasti sanoa, että no se systeemisyys on sitä tai tätä. Mutta tässä on nyt yksi tällainen yritys ikään kuin määritellä sitä systeemisyyttä, ja tämäkin on varmasti niin kuin sosiaalityölle jo paljon tuttuakin, mutta mä nyt nostin tähän tällaisen määritelmän. Eli oleellista on jotenkin se, että inhimillisten ongelmien ajatellaan ratkeavan siinä ihmissuhteiden järjestelmässä ja siinä ympäristössä, jossa ne on syntyneet. Eli se fokus on siellä suhteissa. Ja sitten hyvin tärkeää on sellainen niin kuin perheiden historiatietoisuus, ja perheiden historiahan on heidän tarinoita ja heidän narratiivejaan. Ja tällaisen historiatietoisuuden kautta tavallaan sitten jotenkin tulee tässä työttöissä hyvin tärkeäksi sellainen asiakkaiden ja perheenjäsenten kokemuksia ja siihen menneisyyteen perehtyminen.
Joo, ja tavallaan se, tämä kokemukset ja historia on tavallaan systeemisesti tärkeää sen takia, kun ajatellaan, että perheet on oppineet elämän historiansa varrella tiettyjä tapoja tulkita asioita ja ratkaista ja luoda sellaisia perheen merkitysjärjestelmiä. Ja joskus ne voi ylläpitää ongelmia ja sen takia tavallaan täytyy tietää, miksi perheeseen on rakentunut tiettyjä uskomuksia ja sääntöjä, että niitä päästään sitten purkamaankin. No toi kolmas on mun mielestä aika radikaalia ja tavallaan tärkeää. Että tavallaan, että jos ihmissuhteet saadaan yksilöiden tai perheiden jäsenten tarpeita vastaavaksi, niin oireet ja ongelmallinen käytös käy tarpeettomiksi. Eli tavallaan tämän tulkinnan mukaan voisi jotenkin ajatella, että jos lapsi ei mene kouluun, niin joku siellä hänen ihmissuhdeverkostossaan toimii hänen kannaltaan niin, että se estää hänen kouluun asettumistaan. Sitten täytyy, niin kuin, tämä on hypoteesi ja sitä täytyy alkaa tutkimaan ja testailemaan, että no mikä ja onko se näin ja näin. Mutta että jotenkin fokus niistä yksilön oireista ja yksilön paikantuvista toimenpiteistä siihen, että miten nämä ihmissuhteet saataisiin paremmin vastaamaan sitten tarpeita. No merkitysten ja tunteiden kanssa työskentely on tärkeää, että jotenkin tämähän jotenkin malli korostaa hirveän paljon sellaista jotenkin sitä sellaista perinteistä sosiaalityötä, sitä psykososiaalista työskentelyä ja tunnetyötä ja vuorovaikutustyötä. Ja sitten vielä tärkeää on tällainen dialogisuus ja jotenkin se sellaiseen kunnioittavaan epävarmuuteen antautuminen ja sieltä asiantuntijaroolista jotenkin alaspäin laskeutuminen. No tässä on vielä kuvana tämä niin kuin tiimin rakenne ja näitä rooleja yritetty kuvata. Siellä katolla on noi periaatteet, joita tämä suomalainen mallinnusryhmä nosti sieltä mallista esiin, eli juuri tämä systeemisyys ja perheterapeuttinen ymmärrys, suhdeperusteisuus, lapsilähtöisyys, osallisuus ja kohtaaminen ja monitoimijaisuus. Ja sitten täällä on kuvattu näitä tiimin jäseniä ja tänne nyt on merkitty kaksi sosiaalityöntekijää ja ollaan mietitty kovin paljon sitä, että minkä kokoisia ne tiimit voisi olla, jotta se ikään kuin asiakkaita koskeva reflektio ja se yhteinen asiakastuntemus olisi mahdollista. Ja kahden sosiaalityöntekijän ja näiden tukevien työntekijöiden tiimi voisi olla aika sopivan kokoinen. Siinä voisi silloin esimerkiksi olla, jos näitä sosiaalityöntekijöiden asiakasmääriä saataisiin alaspäin, niin en osaa sanoa kuinka monta lasta per sosiaalityöntekijä, mutta jos sinne olisi vaikka sellainen ihanne määrä 20 lasta per sosiaalityöntekijä, niin silloin tällä tiimillä olisi yhteensä 40 lasta ja sitten tavallaan olisi mahdollista tietää ja tuntea kaikki perheet hyvin, mutta toki tämä on sellaista ikään kuin tavoitetilaa, johon päin askelletaan varmasti pitkään, että tämä ei niin kuin ihan kädenkäänteessä tällainen tilanne onnistu monissa kunnissa. Mutta on kuntia, joissa on päästy jo tähän kyllä. Ja tietysti varmasti teille tuttu esimerkki tämä Mäntsälä, jossa on pitkään tehty työtä koko palvelujärjestelmässä siihen suuntaan, että pienemmät asiakasmäärät on tulleet mahdolliseksi. Mutta sitten noista tiimirooleista vielä, niin konsultoiva sosiaalityöntekijä on tässä tiimissä tärkeä. Hän on se, joka johtaa sitä reflektiivistä keskustelua siten, että se on oikeasti tehokasta. Että vaikka se on reflektiivistä, niin sen pitäisi kuitenkin ikään kuin fokusoitua oikein ja tavallaan edetä niin, että kaikille niille asiakastapauksille jää riittävästi sitä käsittelyaikaa siellä tiimissä. Perheterapeutti ei tule tähän tiimiin tekemään perheterapiaa niiden asiakasperheiden kanssa, vaan hän tulee siihen tiimiin ikään kuin tällaiseen konsultoivaan rooliin. Hän osallistuu niihin tiimipalavereihin ja tavallaan tuo niihin asiakaskeissejä koskeviin keskusteluihin sitä perheterapeuttista ymmärrystä ja ylläpitää sitten niin kuin ajan kuluessa siellä tiimissä sitä systeemistä työotetta ja sitä sellaista niin kuin hypoteeseja rakentavaa ja tulkintoja avoina pitävää työotetta. Että se on tämän perheterapeutin rooli. Ja me ollaan mietitty sitä, että ihan vähimmillään tarvittaisiin sellainen 10% perheterapeutin työpanos näihin tiimeihin. Ja tietysti jos sitä saadaan vähän isommaksi sitä prosenttia, niin sitten on mahdollista perheterapeutille
osallistua myös joihinkin asiakastapaamisiin ja kohdata ihan kasvokkainkin näitä asiakkaita, mutta vähimmillään semmoinen 10% panos tarvittaisiin tiimin tueksi. No sitten tämä koordinaattori on myös uusi rooli ja se on herättänyt paljon keskustelua, että mikä se tehtävä nyt oikeastaan olisi. Ja ihan perustaltaan ajatuksena on se sellainen, että koordinaattori ottaisi tehtäväkseen kaikki sellaiset hallinnollis-byrokraattiset ja toisaalta tällaiset niin kuin avustavatkin tehtävät, jotka tällä hetkellä vie paljon sosiaalityöntekijöiden työaikaa. Eli voisi kirjata nämä viikoittaiset tiimikeskustelut jollain sellaisella hyvällä sovitulla tavalla ja voisi avustaa sosiaalityöntekijöitä esimerkiksi sopimalla aikoja perheiden kanssa tapaamisiin ja varaamalla tiloja ja hoitamalla kaikenlaisia niitä hallinnollisia asioita, mitä siellä sosiaalityössä väistämättä jatkossakin tulee olemaan. Matalan kynnyksen palvelut kulkee tuolla alla tuollaisena palkkina, mutta sinne voisi oikeastaan kyllä muuttaa, että kaikki muut palvelut. Että jotenkin hirveän oleellista tämän mallin onnistumisen kannalta on, että tämä lastensuojelun systeeminen tiimi luo todella toimivat ja hyvät yhteistyösuhteet myös erilaisiin aikuisten palveluihin ja erityistason palveluihin, lasten ja nuorisopsykiatria ja niin edelleen. Joo. No sitten vähän näistä onnistuneen pilotoinnin edellytyksistä. Niin täällä on nyt aika semmoinen sosiaalityöntekijä ja ehkä lastensuojeluvoittoinen joukko paikalla, mutta sitten kun tätä mallia ihan oikeasti lähdetään niin kun luomaan sille niitä edellytyksiä, niin sehän edellyttää ihan sellaista koko organisaatiotason muutosta. Et siihen tarvitaan kyllä mukaan ja tätä mallia tukemaan sitten niiden muidenkin lapsi- ja perhepalvelujen johtajat ja ihan strategisenkin tason johtajat. Ja sillä tavalla tässä ei ole kysymys pelkästään niin kuin lastensuojelu sisäisestä muutoshankkeesta, vaan muutoshankkeesta, joka liikauttaa koko palvelujärjestelmää sillä tavalla, että se vaikuttava suojelutyö tulee mahdolliseksi lastensuojelussa. No tuossa oli vielä nämä arvot ja ne on siellä Lontoon Häknissäkin olleet ihan hirveän tärkeä peruslähtökohta tälle organisaatiotason muutokselle. Et ensiksi lähdetään liikkeelle siitä kysymään, että mitkä on koko tämän organisaation arvot ja voidaanko me kaikki sitoutua niihin siten, että ne näkyy konkreettisesti myös siellä lastensuojelun arjessa ja siellä alkuperäisessä Häkni-mallissa otettiin tämmöinen vanha klassinen organisaatioteoriakin avuksi ja lähdettiin katsomaan näitä ikään kuin organisaation kaikkia elementtejä näiden arvojen näkökulmasta, että onko organisaation rakenteet sellaisia, että ne tukee näitä arvoja, onko prosessit ja päätöksenteko sellaisia, onko taidot semmoisella tasolla, että voidaan toimia arvojen mukaan ja onko henkilöstö oikeissa paikoissa ja oikein mitoitettua, jotta voidaan toimia näiden arvojen mukaisesti ja myös toi johtamistyyli on tärkeä. No tässä on mun ihan itse hihasta eilen illan heittämiä tämmöisiä ehdotuksia siihen, että millä, kun jotenkin ajatellaan usein, että lastensuojelun asiakasmäärien jatkuva kasvu ainakin isoissa kunnissa, että se olisi ikään kuin luonnonvoima, että joku vaan johtaa siihen, että aina vaan lisää asiakkaita tulee sinne lastensuojeluun. Ja itse on taipuvainen ajattelemaan niin, että kyllä siellä on takana niin kuin perheiden vaikeutuneita ilmiöitä, ei sitä voi millään kiistää. Mutta sitten mä ajattelen, että niitä perheiden vaikeutuneita tilanteita myös järjestelmä omalla toiminnallaan tuottaa. Ja tavallaan nämä ei ole nyt ehkä parhaita esimerkkejä, mutta lastensuojelun asiakasmääriä jotenkin voidaan varmasti jotenkin pienentää sillä, että koko järjestelmä alkaa toimimaan uudella tavalla. Ja mä oon nyt tähän joitakin listannut ja sillä tavalla on kytkökset näihin perustason ja perhekeskustoiminnan ja niin kuin tähän muuhunkin LAPE-tekemiseen. Ja tosiaan esimerkiksi tämä lapsiperheiden palveluiden monitoimijainen päivystys. Mä en nyt muista missä päin maata meillä jo on tällainen, mutta et se, että tavallaan kun nyt meillä monin paikoin sosiaalityöntekijät tekee siellä perhesosiaalityössä sitä lapsiperhepalvelujen päivystystä ikään kuin ilman niitä muita
kumppaneita, niin sitten sieltä jotenkin aika luonteva reitti on sitten perhe- ja sosiaalityön palveluihin ja lastensuojelupalveluihin, mutta jos se jo päivystys olisi monitoimiaisempaa, niin voi olla, että niitä asiakkuuksia alkaisi jo varhemmin ohjautumaan sitten useampaan suuntaan ja tarkoituksenmukaisemmin. No sitten tietysti ihan oleellista tälle lastensuojelun asiakasmäärien vähentämiselle on se, että perhekeskustyössä onnistutaan, että siellä rakentuu sitä vahvempaa tukea perheelle. No tuossa on vähän toistoa, mutta tämän sosiaalihuoltolain mukaisen palvelutarpeen arvioinnin tekeminen, no mä en tiedä, siis ihan siellä jotenkin, onhan sosiaalihuoltolain mukaisetkin palvelut perustason palvelua, mutta ehkä tarkoitan sitä, että ne olisi jotenkin vielä siellä lähempänä sitä universaalipalveluiden niin kuin tasoa, jotenkin sitä lattiatasoa. No sitten tällainen näiden ilmoituskäytäntöjen kriittinen tarkastelu ja uudistaminen. Ja Arja Tolttila on Mäntsälässä vienyt lastensuojeluilmoitusten käsittelyn johtotasolle, eli hän itse ottaa vastaan lastensuojeluilmoitukset siellä omalla alueellaan ja miettii sitä, että mikä hänen johtamistaan palveluista voisi vastata siihen tarpeeseen, joka siellä ilmoituksessa näkyy. Mutta isoissa kunnissa ja ylipäätään kunnissa on sitten varmaan myös tällaisia niin kuin rakentuneita ilmoitusvelvollisten käyttöönottamia ilmoitusrutiineja, kuten se, että kun koulut alkaa päättyä, niin sitten tulee sellainen ilmoituspiikki, kun ollaan huolissaan siitä, että mitenkä hänen lapset siellä kesän pärjäilee. Ja tällaisia asioita voi ottaa kriittiseen tarkasteluun. Ja kyllä sitten tavallaan nämä, että muiden palveluiden ihan konkreettinen saatavuuden parantaminen. Meillä on lastensuojelu ympäri vuoden auki, ei voida olla sulussa heinäkuussakaan, mutta aika monet muut palvelut kuitenkin on perinteisesti laittaneet ovia kiinni sitten osaksi kesää. Ja sitäkin voi miettiä, että onko kesä sitten sellaista erityisen vähäriskistä aikaa lapsille ja perheille, kun kuitenkin se koulujen arkinen tuki häipyy siitä, niin voisi ajatella, että juuri kesällä olisi erityistä tarvetta miettiä, että miten sitä perheiden arkea tuetaan. Ja esimerkiksi tämmöiset kesäloma-ajan tuen organisointi lapsille ja perheille siellä perustasolla silloin, kun koulut on poissa pelistä, niin voisi olla aika hyvä tapa estää sitä, että meillä sitten syksyllä vastaanottokodit ruuhkautuu, kun nuoret ei palaakaan kouluun ja niin kuin tällaisia asioita. No sitten vähän ilouutisia sieltä Mäntsälästä. Tässä on tosiaan sieltä eilisestä työpajasta vähän terveisiä, eli Mäntsälässä on aloitettu kyllä tämä muutos jo vuonna 2009 sieltä peruspalveluiden uudistamisesta. Eli he on tehneet tätä paljon pitemmän kuin mihin meillä on nyt tässä niin kuin LAPE-ohjelman näinä ensimmäisinä vuosina mahdollisuus, mutta siellä on päästy siihen, että sosiaalityöntekijöiden asiakasmäärät on pudonneet noin isosta määrästä sinne todella pieneen määrään, tavallaan alle sen, mitä me uskalletaan jotenkin tässä valtakunnallisessa puheessa pitää edes tavoiteltavana. Huostaanotot on vähentyneet 3 vuodessa noin paljon, siis yli puolittuneet. Kustannukset on laskeneet yli 1 000 000:lla. Ja Arja Tolttila sanoi mulle eilen T-pöydässä, että Mäntsälässä on tänä vuonna sijoitettu 1 lapsi lyhyeksi aikaa pysäytysmielessä, ja sitten hän on jo, oliko niin, että muistaakseni palannut kotiinkin. Ja tosiaan avohuollon asiakkaiden määrä on pudonnut 1/3 kaiken kaikkiaan, ja asiakkaita pystytään tapaamaan viikoittain jopa useammin tämän perheen tarpeiden mukaan. Ja siellä on todella innostunut tiimitöissä siellä Mäntsälässä. Arja sanoi, että hänelle tulee hyvin paljon kysymyksiä, että onko teillä työpaikkoja vapaana. No miten THL ja LAPE sitten tukee tätä mallia, niin tosiaan ollaan nyt liikkeellä jo siten, että THL on organisoinut tällaisen kansallisen kouluttajakoulutuksen, eli meillä sosiaalityöntekijä, perheterapeutti, työparit kouluttaa kaikki pilotoivat tiimit tähän malliin. Ja meillä on tähän semmoinen noin vajaa vuoden mittainen prosessikoulutus näille tiimien kouluttajille, ja tiimien kouluttajat ryhtyvät nyt aivan tuota pikaa kouluttamaan jo ensimmäisiä tiimejä. Keski-Suomessa on jo alkanut tällainen tiimikoulutus, ja sitten niitä käynnistyy marras, joulu ja tammikuussa. Ehkä joku vielä helmikuussakin. No sitten
THL tutkii tämän mallin vaikuttavuutta ja toimivuutta. Pääasiassa tämä on tämmöistä implementoinnin onnistumisen tutkimusta. Elina Aaltio tekee sitä ja tässä implementointitutkimuksen osalta jokseenkin kaikki nämä pilotoivat yksiköt on mukana, mutta sitten myös vaikuttavuutta tutkitaan niin kuin muutamassa pilottikunnassa. Verkostoidaan toimijoita sitten tämän mallin ympärille myös. Ollaan perustamassa sellainen kansallinen lastensuojelun kehittäjäverkosto muun muassa näille LAPE-hanketyöntekijöille, jotta he pääsevät ikään kuin jakamaan kokemuksia siitä, että mitä tämän systeemisen mallin pilotointi ja tämä on eri puolilla maata. No, tuossa oli vielä tuosta kouluttajakoulutuksesta. Siitä kerroinkin jo, ja tämmöisiä sisältöjä on sitten siellä kouluttajakoulutuksessa ja myös siellä tiimien koulutuksessa. Eli lähdetään miettimään, että mitkä on tiimien arvot, perehdytään näihin systeemisen ajattelun periaatteisiin ja tähän toimintaan systeemisenä tiiminä ja näihin tiimirooleihin. Ja tutustutaan ja harjoitellaan myös tällaisia niin kuin systeemistä mallia tukevia keskeisiä menetelmiä, kuten sukupuuta ja hypoteesien tekemistä, yhteistoiminnallisia auttamiskarttoja ja tällaisia narratiivisia, dialogisia, ratkaisukeskeisiä työtapoja. Tässä koulutuksessa myös on esillä teemana tämä terapeuttisuuden ja sitten tällaisen viranomaisroolin välinen suhde ja yritetään pitää tasapainossa sitä, että kukaan ei ala ajattelemaan, ettäkö se lapsen suojelutehtävä ja se viranomaisrooli tästä mihinkään poistuisi, vaan jotenkin niin, että tämä terapeuttinen ote tuo ikään kuin lisää välineitä ja monipuolistaa sitä lapsen suojelemisen niin kuin valikkoa. Oliko sinulla jo kysymys? Joo, on kiinnostunut tämä perheterapeutti. Joo. Ne terapeutit ihan konkreettisesti. Joo. Joo. Miten tämä tehdään? Joo. No tässä kunnat joutuu varmaan tekemään aika monenlaisia ratkaisuja. Et jotkut saattaa ostaa yksityiseltä perheterapeutilta sen ikään kuin tuen sinne tiimille. Mutta sitten monissa kunnissa varmaan niin kun katsotaan, että missä siellä kunnan palveluissa olisi jo työntekijöitä, joilla on perheterapiakoulutus. Ja heidän työpanostaan sitten ikään kuin allokoidaan sen lastensuojelutiimin tueksi. Heitähän voi olla aikuisten mielenterveys- ja päihdepalveluissa tai jos kunnilla on omia tämmöisiä lastenpsykiatrisia avohoitoyksiköitä tai muita, niin perheneuvoloissa on perheterapia koulutettuja työntekijöitä. Se vaatii sitten just tätä talkoohenkeä siellä kunnan sisällä, että ikään kuin annetaan sit sitä perheterapiaosaamista. Ja toki on paljon niin kuin lastensuojelun sisälläkin perheterapia koulutettuja sekä sosiaalityöntekijöitä että sosiaaliohjaajia. Sitten se vaan ikään kuin osaaminen nostetaan esiin ja otetaan käyttöön, mutta siinä on varmaan tosi monenlaisia niin kuin ratkaisuja siinä asiassa. Tuossa on vielä muutama sana tästä implementointivaikuttavuustutkimuksesta, eli tosiaan tämä meidän niin kuin kehittämisen tutkimusperustaisuutta yritetään tällä tavalla vahvistaa, ja tämä implementointi- ja vaikuttavuustutkimus on meille sillä lailla ihan todella tärkeää, niin kuin semmoista tietoa sen pohjaksi, millaisena me haluttaisiin ikään kuin lastensuojelu maakunnallistaa. Eli jotenkin me ajatellaan, että tämä sote antaa myös niin kuin semmoisen portin siihen, että me voitaisiin jotenkin muuttaa sitä ikään kuin lastensuojelun paikkaa täällä palveluiden järjestelmässä. Tavallaan niin kuin perustella sitä, että miksi lastensuojelu tarvii sitä työrauhaa ja mahdollisuutta kulkea perheiden rinnalla ja miksi siihen maakunnissa kannattaa satsata. Ja nyt ihan sellainen päivän polttava uutinen, Yle oli uutisoinut tänä aamuna, että kiireelliset sijoitukset on niin kuin rajussa nousussa isoissa kaupungeissa. Mä ajattelen sillä lailla, että meidän olisi jotenkin tosi tärkeää päästä niin kuin tutkimuksen avulla tietämään jotakin siitä, että mikä täällä tuottaa sitä kiireellisten sijoitusten huimaa kasvua tai mikä aina vaan ylläpitää sitä
asiakkaiden ohjautumista sinne lastensuojelupalveluihin. Ja itse olen taipuvainen ajattelemaan, että kyllä ne on niitä järjestelmien muutoksia, jotka sitten heijastuu myös perheiden elämään. Erilaisia saatavuuden pienennyksiä siellä ja taloudellisen tuen vaikeutumista täällä ja monenlaisia niin kuin järjestelmävetoisia riskejä perheiden elämässä. Mä en nyt tässä mene jotenkin kovin syvälle tässä vaikuttavuustutkimuksen osalta, mutta nämä diat sitten jää teille ja voitte sitten katsoa tästä näitä sitten enemmän. Vielä vinkkinä kaksi tällaista YouTube-videota Mäntsälän lastensuojelusta on toi toinen ja sitten tämä Steve Goodman sieltä Häknistä, joka on ollut alun perin tätä Häkni-mallia kehittelemässä, niin hänen tapaamisestaan sitten tämmöinen toinen, niin voitte sitten googlettaa halutessanne jälkikäteen, mutta täällä mä en ole yhtään perillä ajasta, mutta tässä nyt suurin piirtein sanottavaa oli. Joo, kiitos.